Hei, mä oon Anne. Tervetuloa testaamaan Faskia-metodia mun kanssa. Tämä seuraava harjoitus koostuu ketjuliikkuvuusharjoitteista ja me tehostetaan niitä syvähengityksellä. Jos hengitys tuntuu liian hankalalle, niin sit hengität vaan ihan vapaaseen tahtiin. Harjoitteet saa tuntua lempeinä venytyksinä, mutta tämmöiset laaja-alaiset ketjuliikkuvuusharjoitteet ei tunnu kovin voimakkaasti missään, mutta tämän harjoituksen jälkeen saat verenkierron lisääntymään, nivelten liikeratoja liikkeelle ja koko kehon sidekudosverkostoa nesteytymään, eli voitelet sun kroppaa tällä dynaamisella liikkeellä. Ota kädet tähän rintakehän tasolle ja tukeva seisoma-asento. Hengitä nenän kautta sisään ja puhallat suun kautta ulos. Ja otetaan käsiä siihen hengitykseen mukaan. Hengität nenän kautta sisään, kurotat toisella kädellä eteen, vedät toinen kyynärpää pitkälle taakse ja ulos hengittäen palautat. Syvä sisäänhengitys. Ikään kuin kiristäisit jousipyssy jousta mahdollisimman tiukaksi. Sisään hengittäen venytä. Ulos hengittäen palautat. Joustat vähän polvista ja rintarankaan saadaan miellyttävä kiertoliike, jota se syvä sisäänhengitys tehostaa. Tee kerta vielä molemmin puolin. Hyvä. Ja rentouta hartiat. Sitten jännitä sun pakarat, ojennat lonkat. Saatat tuntea pientä venytystä täällä etureisissä, eli etuketju yläosassa reisien osalta. Jännitä pakarat, ojenna lonkat. Kurota kattoon kyljet pitkäksi ja polvia joustain palauta alas. Ojenna lonkat, viruta pituutta kylkiin ja palauta. Jännitä pakarat tiukaksi, niin silloin sun lantio pysyy tuolla rintakehän alla, ei pääse selkä liikaa notkolle. Hengitä nenän kautta syvään sisään, venytä pituutta. Pidä katse etuviistossa, älä retkauta päätä ja ulos hengittäen palautat. Sisään hengittäen oikein pitkät kyljet, ulos hengittäen palautat. Venytetään keho etulinjaa kokonaisuudessaan. Lempeä miellyttävä venytys. Kerta vielä. Ja ulos hengittäen laskeuduppa sieltä puolikyykkyyn, kädet lattiaan. Täältä rauhallisesti ojenna polvia ja pyöristä vähän selkää. Ja päästä polvet koukkuun. Sisään hengitellen ojenna polvia, pyöristä selkää. Ulos hengitellen koukista. Tunnet venytystä pohkeissa, takareisissä, koko selässä, jopa vähän lapavälissä. Tee kerran vielä. Sisäänhengitys tehostaa venytystä siellä yläseläalueella. Ulos hengittäen koukistat polvet ja rullaat ylös. Yhdistetään nämä kaksi harjoitetta. Jännitä pakarat, ojenna lonkat, sisään hengittäen avaat rintaa. Ulos hengittäen tuut puolikyykkyyn, kädet lattiaan. Sisään hengittäen ojenna sun polvia, pyöristä selkää. Ulos hengittäen koukistat ja rullaat ylös. Syvä sisäänhengitys jälleen etulinjaan pituutta. Ulos hengittäen puolikyykkyyn, kädet lattiaan. Ja syvä sisäänhengitys, ojenna pyöristä takalinjaan pituutta. Ulos hengittäen koukistat ja rullaat ylös. Vielä mennään syvällä sisäänhengityksellä. Ulos hengitellen puolikyykky. Muista hei, että tässä ei tarvitse saada polvia suoraksi. Ojennat vaan sen verran, kun tuntuu miellyttävälle. Ja viimeinen kerta. Hyvä. Saatiin keho etu- ja takalinjoihin liikettä. Sitten otetaan seuraavaksi kyljen alueelle, eli sivulinjaa venytystä. Seisot sun oikealla jalalla ja astut vasemman taakse ristiin ulkosyrjälattiaa. Lantio pysyy suoraan eteenpäin suorassa, paino etujalalla, polvi vähän koukussa. Siitä lähdetkin viemään peppua taakse ja tällä takajalan puoleisella kädellä kurotat etuviistoon, pyöristät selkää ja kylkeä ja sieltä ojennat. Hengitä nenän kautta sisään,
Puske selkää ja kylkeen venytystä ja ulos hengittäen palautat. Sivusta katsottuna hengität nenän kautta sisään, pyöristät selkää, haet alaselkää ja kylkeen venytystä. Ulos hengittäen palautat. Syvä sisäänhengitys, puske venytykseen. Ulos hengitys palauttaa. 2 kertaa vielä. Hyvä. Astu jalat vähän reilummin auki. Tässä välissä jännitä pakarat, ojenna lonkat sisään, hengittäen venytetään etulinjaa. Ulos hengittäen tuu puolikyykkyyn, kädet lattiaan. Ja sisään hengittäen ojenna polvia, pyöristä selkää. Ulos hengittäen koukistat ja rullaat ylös ja tehdään toinen vartalon sivu. Seisot sun vasemmalla jalalla polvikoukussa. Toinen jalka taakse, ristiin kevyesti jalkalattiaa. Ja siitä lähdet viemään peppua taakse ja sisään hengitellen pyöristät ja pusket selkää ja kylkeen venytykseen. Ulos hengitellen palautat. Syvä sisäänhengitys nenän kautta tehostaa venytystä kylkiväleissä. Siellä selän puolella. Paino etujalalla. Pehmeä liike, semmoinen lempeä pehmeä liike. Pari kertaa vielä. Ja viimeinen. Hyvä. Sitten astutaan jalat vielä oikein leveeseen haaraan. Jalkaterät, polvet hieman ulospäin. Tuot kädet ensin vyötärölle ja siitä rauhallisesti siirrä paino oikealle, paina peppu taakse ja sisäreittä venytykseen ja ojenna. Saadaan lonkkiin liikettä ja reiden lähentäjiin liikettä. Ja myöskin alaselälle, takareisien kiinnityskohdille, lantioalueelle kiva liike. Ja otetaan siihen ylävartalo mukaan, rintarangan kierto mukaan. Eli vie käsi lattiaan, kierrä rintakehä koukistuvalle jalalle, kurota kattoon ja vaihda puolta. Tuo käsi melko lailla keskelle jalkojen väliin, puske lattiasta, siipiväli pitkäksi. Ota hengitys mukaan, sisään hengittäen kierto, ulos hengittäen ojennat. Sisään hengittäen kierto ja katse seuraa. Ulos hengittäen ojennat. Syvä sisäänhengitys. Ulos hengitys ojentaa muutama kerta. Kerta molemmin puolin. Hyvä. Ja tuot jalat rinnakkain. Ota nyt hörppyvettä ja laskeudutaan seuraavaksi tonne matolle polvitasoon. Tarvittaessa laita polven alle reilusti pehmustetta, vaikka pieni sohvatyyny. Käy toispolviseisontaan niin, että sulla on polvi ja lonkka alekkain. Täältä jännitä pakara, käännä häntää koipien väliin. Tunnet venytystä etureidessä ja rentouta. Jännitä pakara, ojenna lonkka ja saman puolen kädellä kurotat kyljen pitkäksi. Painat lantiota etuviistoon, venytys etureidessä ja lonkan sivulla tehostuu ja rentouta. Jännitä pakara, ojenna lonkka sisään hengittäen, katse voi seurata kättä, ulos hengittäen palautat. Sisäänhengityksellä oikein pitkä kylki, ulos hengitys palauttaa. Tosi tärkeää on se, että sä jännität tuolta pakaran huolella, katse seuraa kättä. Jos sulla jää pakara löysäksi, niin lonkka jää koukkuun ja se voi näyttää vähän siltä, että alaselkä vaan tipahtaa notkolle. Tee 2 kertaa vielä. Venytys tuntuu etureidessä, kyljessä, lonkan sivulla. Ja viimeinen kerta. Hyvä. Siirretään etujalkaa reilusti eteenpäin, takajalkaa vähän taaksepäin. Levennetään asentoa merkittävästi. Tuodaan molemmat kädet jalan sisäpuolelle.
Takajalan nilkka ojennettuna annat lantion painua kohti lattiaa. Siitä rauhallisesti ojenna etujalan polvea, pyöristä selkää ja tuo paino takas eteen. Sisään hengitellen peruuta taakse, ojenna polvea, pyöristä selkää. Jälleen kerran sitä polvea ei tarvitse saada suoraksi. Syvä sisäänhengitys ja sen verran peruutat ja ojennat, kun tunnet miellyttävän venytyksen pohkeessa ja takareidessä. Kun peruutat taaksepäin, niin lantio pysyy suorassa. Ajattele, että kumpikin kankku osuu yhtä aikaa takaseinään, ettei lantio kiertyisi. Pari vielä. Ja viimeinen kerta. Hyvä. Ja siirretään jalka sieltä tänne toisen vierelle. Käännät varpaat alle. Polvien välissä voi olla noin nyrkin mentävä rako. Ja siitä rauhallisesti työnnä peppua kohti kattoa, kantapäitä kohti lattiaa, kylkiä pitkäksi ja palaat takaisin siihen kontalle. Voit sisään hengitellen tehostaa venytystä kyljissä ja ulos hengitellen palautella. Tässä voit vaihtaa hengitysrytmiä toisinkin päin. Pääasia on, että hengittelet. Jos haluat tehostaa käsien työtä, niin puhalla ulos. Saat samalla lantion pohjaankin rentoutusta, jos puhallat ulos, kun työnnät tonne ylös. Syvät hengitykset. Ja 2 kertaa vielä. Viimeinen toisto. Hyvä. Ja vaihdetaan toinen puoli. Otat sieltä eri jalan kuin äsken sinne eteen ja toinen polvi jää lattiaan, lonkka ja polvi alekkain. Nilkka ojennettuna. Jännität pakara, ojennat lonkan, tunnet kuinka etureiden yläosa venyy ja rentouta. Jännitä pakara, ojenna lonkka, peukalo edestä kiertäen, kurota kattoon, työnnä lantiota sivulle ja palauta. Sisään hengittäen venytä pituutta, katse seuraa kättä, ulos hengittäen palauta. Tee vielä 3 rauhallista. Ja viimeinen kerta. Hyvä. Ja siirretään etujalkaa reilusti eteen, takajalkaa vähän taaemmas. Annetaan lantion painua rentona alas kohti lattiaa. Ja siitä rauhallisesti sisään hengitellen peruutat, ojennat sen verran etujalkaa, kun tuntuu miellyttävälle. Ja ulos hengittäen painon siirto eteen. Rauhallinen peruutus, selkä vähän pyöristyy. Ja ulos hengitellen takas eteen. Tehdään vielä 2 kertaa. Hyvä, tuo sieltä jalka toisen vierelle. Ja tästä kontaltaan vielä tehdään erittäin miellyttävä venytys tänne lavan taakse. Kämmen syrjä lattiaa pitkin kurota etuviistoon. Puske kylkeä sivulle, kurkkaa käden alta ja löysää. Kurota pitkälle, paina kämmen syrjää lattiaa, kurkkaat ikään kuin käden alta, työnnät kylkeä sivulle ja löysäät. Ja nyt tässä syvä sisäänhengitys tehostaa tosi ihanasti kyljen alueen ja lavan ulkoreunan venytystä. Lapaluun liikkuvuusharjoite, olkapään takaosalle hyvä liikkuvuusharjoite. Tuntuu käsivarren ojentajassa ja joskus kylkeä pitkin alaselkään saakka. Tee kerta vielä. Hyvä.
Tehdään sama toiselle puolelle. Mä näytän vähän eri näkökulmasta. Toinen käsi pitkälle etuviistoon, kurkkaat käden alta sivulle ja löysäät. Hengitä nenän kautta sisään, pusket venytystä kylkeen. Ulos hengittäen löysätään. Pari kertaa vielä. Hyvä. Ja tullaan sieltä istumaan. Tuot jalat koukkuun sun vartalon vasemmalle puolelle. Sun vasemmalle nimenomaan. Mä ohjaan peilikuvana täältä. Polvet noin 90-90 asteen kulmassa. Ja tää etupolvi osoittaa suoraan eteenpäin. Ja se polvikulma voi olla ehkä vähän pienempi siinä kuin se 90. Mä tykkään kohottautua ilmaa ja oikein kunnolla asettautua tämän etukankun päälle. Sitten levität käsiä auki tänne sivulle. Polvi on siinä sun rinnan alla keskellä ja vähän eteenkin liuutat käsiä. Jätä etujalan puoleinen käsi tukikädeksi, käännät sormia vähän sisäänpäin. Ja sukella neulan silmään sinne käden alle, annat selän pyöristyä ja työnnät ja kierrät sieltä vastaliikkeen. Saadaan ulkoreidestä, pakarasta aina alaselkää ja yläselkää olkapään taakse asti. Miellyttävä venytys toiminnalliselle takalinjalle, eli lihastoimintaketjulle. Voit ottaa hengitystä mukaan, jos tuntuu, että pystyt. Eli hengität nenän kautta syvään sisään, kun sukellat alas. Ulos hengittäen kierrät auki. Mutta tässä on sen verran pitkä liikerata, että voi tulla jo tikahtumisen tunne. Jos syvä hengitys tuntuu liian haastavalta, niin hengittelet ihan vaan omaan tahtiin. Kaksi kertaa vielä. Hyvä. Tuodaan jalat eteen. Avataan jalkoja sen verran, kun tuntuu miellyttävälle. Polvet pehmeänä, nilkat rentona. Sukella tänne jalkojen väliin. Avaa kädet molemmille jaloille. Ja sieltä lähdet tulemaan tänne toiselle jalalle. Avaat kylkeä kohti kattoa, ikään kuin kurkkaat käden alta kattoon ja keskikautta toiselle puolelle. Hengitä sisään, kun kierrät auki. Ulos hengitellen vaihdetaan puolta. Syvä sisäänhengitys, painat vastakkaista kankkua lattiaan. Ulos hengittää, vaihdat puolta. Saat aivan ihanan venytyksen alaselkään ja kylkeen. Tehdään kerta molemmille puolille. Ja tuut keskelle ja keskeltä ylös, jalat yhteen ja käännetään jalat koukkuun tänne vartalon toiselle puolelle, eri puolelle kuin äsken. Polvikulma saa jäädä vähän reilummaksi. Polvi siinä rinnan alla keskellä, liuutat käsiä eteen ja sivulle. Jätä etujalan puoleinen käsi tukikädeksi, sormet vähän sisäänpäin. Ja sukellat sinne käden alle, annat selän pyöristyä. Ja työnnä ja kierrä kattoa. Syvä sisäänhengitys nenän kautta kohti yläselkää. Ja ulos hengittää vastaliike. Tee vielä 2 kertaa. Hyvä.
Käydään sieltä selin makuulle vielä lopuksi. Tue jalkapohjat toisiinsa. Anna polvien painua rentona kohti lattiaa. Lantion, sisäreisien, lonkkien annat rentoutua. Tuot kädet tänne vartalon vierelle. Ja sieltä sivukautta liutat kädet pään yläpuolelle. Viruta pituutta sinne pään yläpuolelle ja sivukautta takas vartalon vierelle. Liike vaatii aika paljon tilaa. Jos sulta loppuu tila, siirtelet sieltä vähän tavaroita. Sisään hengittäen sivukautta pään yläpuolelle, venytä pituutta ja ulos hengittäen samaa reittiä takas vartalon vierelle. Venytetään täällä yläasennossa meidän syviä lihaksia tuolta vatsasta, kyljistä, olkanivelelle, lapaluulle saadaan loistava liikkuvuusharjoite. Lantioalueella reiden lähentäjät, lantion pohja etuosa saa kivan rentoutuksen. Pari kertaa vielä. Ja nostat sieltä polvet hiljalleen yhteen. Tuot ne koukkuu vatsan päälle ja halaat, rentoutat alaselän. Hyvä. Tuot jalat lattiaan. Ja sieltä kyljen kautta nouset istumaan. Kehossa on mukava lämmin tunne. Joka puolella tehtiin koko keholle toiminnallinen harjoitus. Saatiin venytystä ja liikettä oikeastaan ihan joka paikkaan. Kiva kun kokeilit.